No niin, Jamppa taas pelaa tämmöstä Sword Scandals 2. No, mennäänpäs peliin. Musta mies siitä. No voi. Tuo. No en mä sitä pistä. No mä pistän vaikka tuohon porsaan. Tommoset sekaiset hiukset. Tommonen. Väri on sininen, tietysti. Sitten tommonen partapeuhka silleen. Noniin. Noin. Pistän tohon vielä yks noin. Pistetään tähän Jamppa. Oho, Jamppo. No. Noniin. Joo, mä oon vankilassa. En ole enää. Liikutaan hitaasti. Mä isken sua puukolla. No niin. Siinä on hyvä ukkeli. Niin hienokin. Katsotaan, saisiko tällä jotain. No, en mä nyt. Ei siellä tainnut olla. No. Katsotaan sillä nyt jonkunlainen. Tommonen. Joo. Pitää olla. Tämä on tärkein. Joo. No ei sitten. Sitä ei kengät on niin tärkeät. Tämä. Pistää vähän hienompi kypärä. Koska toi. Ei, mä en saa rahaa. No pistetään toi sitten. Noi, rumaa kypärä. Pistää, jos saako vielä. Katsotaan jos tän saas vielä. No ei sitten. Nyt lähetään. Taisteluun! Huudetaan! Pää! Hän lähti karkuun minua. Hän pelkää minua. Punaiset silmät näkyy. Se nukahti. No, mä huuan. Te se enää nuku. Voi voi. Kaatu. Nyt hyökätään. Noin. Siitä luja. Vielä pistetään johonkin. Pistää vaikka tuohon. Pistää vähän. Saisiko nyt? Tää on tärkeä. Ei. Nämä. Kiitos. Kiitos. Ja sitten kengät tommoset mustat. No. Nyt vaan. Mä katson, oisko täällä minkälaista. En mä nyt 250. 200. Niin huonoja pyssyjä jos näkyy. Voi hyvää päivää. Kyllä tolla on hyvä asia. Mulla on tämmönen. Älä huua mulle kuule. No niin kato, mä näytän mun taitoja. Niin. Mulla ei huuta. Mä huuan sulle takas. Pelkää. Älä huua mulle. Nyt.
Ritsalla ampuu kiviä päähän. Noni, kyllä törkeä. Mä huuan sulle. Hypätään mäkin. Hypitään. Ei ritsalla ammuta. Jos sulla on opetettu, että kiviä ei saa ritsalla ampua toisia. Mitä? Noni! Voi hyvä. Lähtikö multa nyt rahaa? Joo, no multa lähti se. Mun kaikki rahat. Mennään tosta. Mennään tonne areenalle, jos sattuis voittamaan. No voi, tolla on tämmönen 5 metriä pitkä miekka ja mulla on tämmönen 2 senttiä pitkä. Nyt ei nukuta! Mitä? Näetkö ne suusta kiviä? Näette mun tanssitaitoja. Oho. Ai. Nuku vaan. Mulla lähti kypärä päästä. Nyt nukutaan. No, minä lopetan. Voi vitsi. No mä jatkan ensi kerralla, kun voi hyvää päivää. Nyt mä lopetan. Ja tilakkaa tätä lisää, tätä mun rääkkäystä. No.